Tervetuloa possuterapiaan. Se mikä meillä oli aina ongelma jouluna. Kaikki oli muuten hyvin, mutta ensin itketti kun possu teurastettiin, mutta sitten tuli riita. Kun meitä oli 5 lasta ja se joka ei saanut sitten enää sorkkaa, niin sai hännän tai korvat. Sorkat on niin sairaan hyvää syötävää. Anteeksi vaan. Possuterapia. Se on taas sitten ihan eri terapiaa. Se on eri nyt. Mitä kuuluu? Se on hirveän kesy tullut nyt. Joo, kato, se on riippuu kenen sylissä se on. Minä olen heti alusta lähtien kouluttautunut tämän ensimmäisenä päivän jälkeen, ensimmäisen vuorokauden jälkeen nappaamaan sylissä. Töpseli on pikku töpseli siinä. Jutele vähän kameralle. Joo. Reh. Joo. Vielä vähän kamera. Joo. Hyvä ääni. Kyllä on hieno. Noin. Esiintyvät. No Frida. Frida. Joo, ja korvat nousi oikein. Siinä on taas lisää malleja he. Sarjakuvapiirtäjälle. Voisiko se, miten se voisi olla tuohon laittaa jotenkin? Ai tämä vai? Niin, kato, saa pokerisika. Pelaamaan vähän. Sinne tähän vaan tulee, niin kyllä sika pelaamaan osaa. Pelata osaa. Siitä. No. Valitko sisään vaan ja siitä kuule. Joo. Katsokaa, sika pelaa kärsällä pokeria. Joo. Paina. Näin. Joo! Tuli hyvä! Tuleeko sieltä rahaakin? Vielä painaa, että mä saan hyvän lähikuvan. Vihreätä vielä. Ui! Näytä tuonne kameralta. Minkä sä niistä katot? Hän tarkkailee nyt. Mikä käy? Tuo tarkasti. Käykö pataa vai mikä käy? Tuo. Sorkko oli jo. Muuten, onko Fridalla tarpeeksi ikää? Nyt täytyy kysyä On raha-automaattiin. vanhemman seurassa. Niin äitin seurassa saa pelata. Äitin sylissä saa pelata.